niin, me ollaan laskeuduttu tänne Apinoiden planeetalle, kuten kuvasta näkyy. Eli tänne Makaku Prankko Centerille Pitäjänmäelle. Ja ADCC SM-kisat, täällä oli monenlaista ukkoa painimassa, niin ei mitään muuta, kun lähdetään sisälle katsomaan, mikä meno. Olisiko siellä lukkoi tulos? Jos ei tunnu... Käännä sulle päin! Voit kääntää kaksi pohtia! Ota se oma, ota oma käsi pois sieltä pään alta. Älä, varo, pidi päällä, pidi päällä. Noin. Ota se, totakin jotkin, hyvä. Vaan. Jes, eli tämä päivähän koostuu tosissaan kahdesta osiosta, eli ensin on ADCC Amatöörien Helsinki Open, ja sen jälkeen sitten alkaa se niin sanottu main event, eli ADCC SM-kisat, jossa sitten ammattilaiset ottelee. Ja nyt täällä pörräilee tällä hetkellä matsit numero 16-17, eli amatöörit ottelee, mutta on ollut jännittäviä kamppailuita, ja ei mitään muuta kuin mennään katselemaan matolle vähän tarkemmin, että mitä siellä tapahtuu. Aino päälle! Aissa kautta pääsee! Pyöri! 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 No niin, me pongattiin yleisöstä tuttu mies Kenneth Mattsson. Mitäs äijälle kuuluu? Pelkkää hyvää, kiitos. Mitäs sä touhuulet nykyään? No, duunia ja reeniä ja nukkumista, siihen se periaatteessa on. Mitäs, pitääkö huhut paikkansa, pikkulinut laulan oikein, että sä täällä Helsingissä päin nykyään reenailet? Juu, eli tällä hetkellä niin asutaan viikot Helsingissä ja viikonloput Tampereella, että kyllä se tuli pääsääntöisesti pyöritty täällä sitten. Missä päin täällä Helsingissä reenailet? No suurimman osa ajasta mä oon GB10 reenaamassa, mutta mä koitan käydä kerran viikossa RNC:llä. Ja sitten toki viikonloput mä oon sitten Tampereella reenaamassa. No mites sun kamppailuura tällä hetkellä, onko se missä pisteessä? Vähän vaikea sanoa, että kyllä mä vähän ton Timon kanssa höpöttelin siitä, että mitä me seuraavaksi ruvetaan tekemään, niin vaparia menee varmaan ensi vuoden puolelle, kun ei kerkeä nyt tässä syksyllä. Ja muutenkin tässä syksyllä vähän painopainotteista toi reenaaminen ja muutenkin otteliminenkin. No tietysti sitten taas tuolla lukkopainipuolella sulla on tulossa Ville Heikkosta vastaan tuolla takakuristuksella, niin mitä siihen valmistautunut menossa? No ihan hyvin, että kyllä mä itse asiassa vähän ehkä enemmänkin painostanut tuohon mattopuolen reenaamiseen, että kyllä sit saa ihan hyvää kyytiä tuossa GB10, että ei se nyt siitä on kiinni. Et ehkä vähän sille hiukan jänskättää se 20 minuuttia, mutta kyllä se varmaan siitä menee. No mehän ollaan nyt tossa täällä ADCC SM-kisoissa, niin mitäs odottelet näiltä kisoilta itse? Mä veikkaan, kyllä tästä tulee aika huikeat kisot, että siinä oli aika kovia nimimiehiä ainakin paperilla. Et katsotaan sitten, että ilmeisesti joku kaikki sitten paikan päällä on sitten toinen asia. Et kyllä varmaan hyvät kisat tulee. Onko mitään tiettyä matsi tai nimeä tai ukkoa, ketä sä eniten täällä odottelet? No ehkä varmaan toi meidän oma poika Lauri Karppinen, niin siitä mä odotan kyllä aika paljon. Et suurin osa Suomen, sanotaan, lukkopainifanista, niin ei tiedä siitä hirveän paljon, mutta kyllä ne varmaan tulee tietää sitten kohta pikkuhiljaa. Ainakin näiden kisojen jälkeen. Kyllä mä veikkaan. Hei, kiitoksia tästä tilannepäivityksestä ja nautipa kisoista. Kiitoksia. Oli tsekkaa.
Pongattiin taas tuttu mies Eero Pylampi täältä yleisöstä. Mitä sä äijälle kuuluu? No ihan hyviä kuuluu, että reinit on muuten kulkenut ihan hyvin tässä, mutta vähän ollut paikkoja rikki, että siksi en ole näissäkään kisoissa nyt pyörimässä itse, mutta tonne ADCC EM-kisoihin on tähtäämässä kovasti, että sinne ehjänä jos pääsis, niin hyvä olisi. Joo, se olikin itse asiassa pieni ylläri, sä et taas kisoissa ollutkaan, että kun ensin pongasin sut täältä, mä aloin heti katsoa nimilistaa, että näkyykö missä sarjassa miestä, mutta et sit tossa ollutkaan. Niin, mikäs, paikat kipenä vai? Joo, tässä vähän olkapää on vaivannut mua vähän koko kesän pari kertaa, sama olkapää jotenkin mystisesti vaan mennyt, en tiedä mitä, jotain ylirasitusta varmaan, että ei mitään onnettomuutta selkeitä. Ja nyt sitten vielä bonuksena mä onnistuin töissäni taittamaan vähän mun polvea tossa, niin se löi vähän niinku viimeistä niittiä tässä kisoja varten, että toivottavasti ei mitään hirveän vakavaa, että nyt niin kuin sanoin, niin ADCCM-kisoihin, niin siellä olisi tää päätavoite syksyllä, niin sinne yritän päästä mahdollisimman ehjänä ja hyvässä kunnossa. Että. Toivotaan, että kaikki on sitä myötä kunnossa. Mitäs sä oot kuitenkin täällä sitten kulmaamassa kavereita? Joo, kyllä vaan. Eli näitä kaikkia TJK-satureita täällä voittoon kannustamassa ja kulmaamassa, että niin. Onko mitään erityistä matsia tai nimeä, jota olet täällä katsonut? No niin, tietysti sä oot omia kavereita tsemppaamassa kulmassa, mutta onko jotain tiettyä matsia, mitä sä täällä odotat eniten? No joo, siis noi siis 88 ja 77 on tosi kovat kaavia, tosi mielenkiintoista, että tulee niinku tosi kovia matseja. Että ensinnäkin tietysti mä haluan nähdä ton meidän Ilmari Leppäsen, se on samalla puolella kaavia ton Jesse Urholinin kanssa, niin kiva taas nähdä, se on yleensä tosi hyvä matsi ja tosi kova matsi varmasti tulossa. Ja sitten tämä meidän Perttu Tepponen, joka on vaan ollut tämmöinen kova sinissävöisyys, tämmöinen uusi jyrä, niin se on tosi mielenkiintoista nyt nähdä, että miten se pärjää näissä ADCC niin kuin aikuisten säännöillä. Puhunkaan vähän enemmän painiskelluja. Siinä meni tosi hyvin ja nyt on pari tosi kovaa vastustajaa siellä 88, että siellä on se Urholiini, Ilkka Outonen ainakin, että tulee hyvät matsit. Niin ja tosiaan vielä Juha Käki on kans 88 nyt näin hyppäsi tuolta takaraivosta mieleen, niin eli 88 varsinkin niin on kyllä tosi kova sarja, tosi monia hyviä nimiä, mielenkiintoisia matseja nähdä. Joo, kyllä, että se tulee olemaan tosi niin kuin kova sarja, että voittaja saa kyllä tehdä kaikkensa mitalia eteen. Niin, mitäs muuta miehellä syksyllä, sieltä taitaa olla jonkinlaista muutakin matsia tulossa? No joo, eli nyt just tämä mainitsin tämän Juha Kään tässä, niin häntä vastaan olisi superfightti siellä takakuristuksen kisoissa. Ja no, mielenkiintoinen matsi tulossa, että mä en ole itse Käkeä vastaan ikinä ottanut kisoissa ja en oikeastaan reenannutkaan niin kuin kerran jossain seminaarilla on vähän sillain, kun se on ollut vähän romuna sillain kevyesti pyörintä. Ei ole mitään sellaista oikein kuvaa tai niin kuin omakohtaista tuntumaa miehestä. Että siinä on tosi mielenkiintoista, näin kova nimi en ole ikinä oikein niin kuin kohdannut missään tatamilla. Joo, siitä tulee kyllä mielenkiintoinen matsi, tuossa on submission only säännöillä, niin, osaatko yhtään tässä vaiheessa lähteä katsolle sanoa, että minkälaista matsia voidaan nähdä? No mä luulen, että Käki varmaan tyylinsä mukaan terävästi hakee lopetuksia ja mä yritän kanssa hakea lopetuksia, eipä siinä muuta. Mä oon tyyliltäni ehkä pikkusen erilainen semmonen vähän veltompi painija, mutta tykkään hakea kanssa lopetuksia, että eipä siinä kai muuta. Mä luulen, että aika kova matsi ainakin on tulossa, että varmasti tosi raskas. Luulen, että vähän samantyyppistä varmaan kuin Jessen kanssa silloin keväällä siellä Primatesissa, että ei helpolla pääse kyllä, että kovat setit tulossa. Sitä odotellessa, meppä nyt kulmaamaan kavereita. Ei mitään, kiitoksia vaan. No niin, pongattiin täältä kisojen pääjehun Mikko Rouvali. Mitäs on kisat mennyt? Hyvin, porukkaa tuli. Toki mä toivon, että olisi tullut enemmän. Alunperinhan me varattiin Leppävaaran urheilutalo, mutta oli pakko peruuttaa se varaus, kun oli sen verran vähän ottelijat. Väli vähän ihmetyttää, että nämä ADCC-säännöt ilmeisesti porukkaa vähän karsii pois, vaikka se on se grapplingin Formula 1 kuitenkin.
toivottavasti tämä vielä kasvaa tämä homma tästä enempää. No mut kyllähän tämä on kuitenkin mun mielestä ihan mukava määrä on, niin oottelijoita ja katsojia, niin mitäs sä oot tästä tietysti varmaan aika paljon pyörinyt näiden järjestöjen kanssa, mutta onko ehtinyt matseja yhtään katsella? En ainuttakaan. En yhtään matsia ole kerännyt katsoa. Kysele vaan, että miten meni. Tässä pitää pyörittää punnitukset ja toi kassa ja mä paikkaan vähän tässä aina porukkaa, missä sattuu. Et mulla on hyvät tuomarit ja hyvät auttajat tässä näin, mutta meitä ei ole nyt liikaa. Mä oon vähän tämmönen yleismies Jantunen tässä koko ajan. No hei, mä kysyn nyt, kun saatiin sut tähän istahtaa alas, niin muutama kysymys ihan niin kuin kisojen ulkopuolella. Mitäs teillä on tämä sali on nyt tässä jonkun aikaa ehtinyt pyöriä paikalla, niin mitä on mennyt? Oikein mukavasti ja porukkaa tulee koko ajan lisää ja homma kehittyy ja varmaan huomasit, että on uuden häkin, mikä saatiin kasaan ja meillä on tämä ammattitiimi aloitti treenaamaan, siellä on jätkät vetää 2 kertaa päivästä, täällä ihan ammatikseen sitä hommaa. Jaakko Dalbakka on ottanut se valmentajan rooli. Hän tekee täyspäiväisesti sitä työtä, että pystyy siihen keskittyä ja urheilee. Ja me ollaan saatu taas ihan seuraavalla tasolla, mitä ei ole koskaan ennen tehty tässä maassa. Et kovin juttu on tulos vielä, mutta ei niistä sen enempää. No, mitäs viimeksi kun juteltiin täällä, niin silloin oli puheet siitä toiminnallisesta liikuntapuolesta, niin mitäs sen kanssa? No, siihen me ei olla vielä saatu yhteistyökumppani, kuka haluaisi ottaa se vastaan, niin myöskin nyt tämä vaparipuoli on alkanut kasvaa sen verran, että meillä on se tila tuossa takana. Että ei ole mahdottomuus, etteikö siitä tulisi puhdas MMA-puoli, että siirretään häkkiä sinne ja kehää ja vastaavaa. Meillä on paljon vaihtoehtoja vielä siihen, mitä ei ole lyöty lukkoon. Me ollaan avoimia vielä kumpaan tahansa suuntaan mennä. Mitäs, tämä on pakko kysyä aina, kun sut näkee, niin mitäs toi Primates? Ensi vuonna tulee, mutta menee tälle syyspuolelle, koska se kevätkausi on näiden maailmanstarojen kohdalla sellainen, että silloin European Openit, World Pro Trialsit, Panamit, kaikki treenaa silloin niin kovin, että se ei ole sitä seminaarien pitoaikaa ja mitä ne tekee sitä syksyllä. Et syksyllä me saadaan kovin nimi, mulla on kovin nimi takataskussa, tulee Ryminällä. No, mahtava kuulla. Hei, mä en sun aikaa enempää vielä yritänyt ehtiä katsoa muutama. Joo, kiitos. Ota huukit nyt vaan molemmat huukit, että sä pistet!
Et jää alle! Yks, kaks, kaks. No niin, täällä ollaan tuossa Makaku Branko Centerillä, kuten näette, niin äijät saanut häkin pystyy, tarkoittaa sitä, että kohta voidaan täällä alkaa ottaa vaparia ja iso maailman tavalla. Kuka tietää, kenet siellä häkissä kohta nähdään.
Kisat on käyty ja nyt on vuoro haastatella miehiä. Ensimmäisenä on Juha Käki vuorossa. Kisat ohi, vähän yllättäen sun osalta jäi sinne semifinaaleihin. Äijä oli ennakkosuosikki, mutta mitä siinä oikein kävi? No, mitä siinä nyt kävi? Eka matsi meni ihan hyvin, että tiukka vääntö sekin kuika ottoa vastaan. Ja meni jatkoajalle ja no mä sitten jatkoajan jälkeen tuomariaan, niin se vei ja vähän niin kuin ehkä tieskin itse, että vielä, että siinä oli kuitenkin itse selässä. Pari kertaa melkein ja taita aktiivisempia. Sitten Semaris tuli toi Halosen Jussi vastaan. Tiesin kyllä, että niin kuin kova paini ja ei lähde alta pelaamaan ihan satavarmasti. Ja näin. Ja itse lähti sitten siinä alta pelaajalle ja kaveri sai varsinaisella ajalla pari miinusvarotusta, ketä ihan miinus, mutta varoituksia. Ja passaili oikeastaan vaan. Ja passaili hyvin kuitenkin omat yritykset. Sitten mentiin jatkoajalle ja siinä oli oikeastaan sama homma, että kaveri passaili vaan ja siinä ei päästänyt itseä sinne lähelle, että koitti itse lähteä silloin kanssa alta pelaamaan. Sitten mentiin tuomarin päätökselle ja olin itse aika sata varma siinä kohtaa, että ei tässä mitään, että mä haluan aktiivisempi, että tämä tulee menee mulle, mutta toisin kävi. Ei mitään, Jussi paini silleen hyvin, että ties varmaan mitä mä lähden tekemään ja noin, mutta no, voi ehkä myöntää, että harmittaa kuin pientä oravaa, kun käpy jääty tälleen nätisti sanottuna, mutta en mä tiedä, aina ei voi voittaa, mutta ei voi kieltää, etteikö vähän korpeista toi, että tuomarin päätöksellä vie, mutta ei pitäisi jättääkään sitä ikinä tuomareille sitä. Täällä oli vähän muutenkin kyseenalaisia noin tuomaripäätökset, tai niin kuin herätti suurta hämmennystä, varsinkin tuon Halosen osalta, niin mitä mieltä sä niin kuin muuten olit?
No en mä tiedä. Ei nyt varmaan voi ehkä mennä kuitenkaan tuomareita dissaamaan, että samat kaverit Markkasen Sami ja Maunosen Janne ja ketä tuolla on, niin on ollut ihan tuo ADCC maailmanmestaruuskisoissa vuosi toisen jälkeen, että kyllä kaverit tietää tasan tarkkaan mitä ne tekee, että ei ole mitään sunnuntaituomareita silleen, mutta en tiedä, se on aina, sit mennään kyseenalaisiin asioihin, kun tuomaripäätöksille annetaan matsin mennä, että pitäisi vaan tehdä ne pisteet tai lopetus ja viedä sillä, että sitten ei ole kellään mitään kyseenalaistamista. Mitäs muuten, jos ei näitä asioita aleta miettiä, niin mitäs muuten niin kun pidit kisoista? No en tiedä, vähän ehkä sellainen salikisatunnelmahan tämä nyt oli, että kun kuitenkin Lukkopani SM-kisat, että kun sitä nyt sanoi tuolla takakuristuksen foorumeilla, että iso ja kaunein on kohta täällä taas, että ehkä puitteet olisi voinut jättää sinne leppä, tai olisi voinut pitää kisat leppävarassa niin kuin alun perin oli tarkoitus. Et en tiedä, vissiin sen takia vaihdettiin tänne, kun katsottiin, että ei tule niin paljon porukkaa. Et kyllä tämä mun mielestä loppujen lopuksi ihan hyvin jengiä oli. Et en mä tiedä, kisaaja nyt, kokenut kisaa, missä nyt määrätäänkin, että olisi pakkasessa ulkona tai helteessä, hangossa tai missä ikinä, niin ei se nyt saisi paikasta johtua, mutta ehkä sulla on vähän enemmän tunnelmaa, että jos on niin kuin paremmat puitteet vielä ja tolleen. Mitäs nyt tää, niin kuin sanoitkin, niin varmasti, tai sua harmittaa tää, mutta mitäs nyt sit seuraavaksi, mitäs sä aiot tästä niin kuin riipaunata? No, tehdään nyt silleen, että mennään tässä kotiin vähän nukkuun ja syömään ja illaksi duuniin ja katsotaan sitten huomioon, mikä on fiilis. Kyllä mä vähän luulen, että eiköhän se nimi nyt tipu sinne No Gi Finnish Openeihin vielä kans tossa huomisen illan, eli tälleen tyylikkäästi viimeisen iltana. Et katsotaan ihan fiiliksen mukaan, että ehkä pitäisi siihen sit vähän painoa pudotella, että kyllä ei saa ollut aina siinä miinus 85-vitosessa, että nyt tänään oli aamulla paino 87,8, että no reilu pari kiloa joutuu pudottaa, että se nyt ei ole silleen temppu. Et ehkä mä sinne sitten lähden vielä nuolen tässä nyt haavojani hetken ja kerään itseni niin kuin mies. Haet sieltä sitten kaikista lopetukset? Joo, no kyllä mä sanoin, että varmaan sinne, ehkä tänään vähän lähdettiin, vähän ehkä lähti. En tiedä ihan niin kuin siis, jos jotain positiivista, kunto kesti hyvin, että se on aina vähän kysymysmerkkiä nyt varsinkin kesän jälkeen, niin epäilyttiin, että miten jaksaa, mutta ei piiputtanut yhtään kertaa, vaikka mentiin kaisti jatkoajalle, että kunto kesti hyvin, mutta ehkä siitä voi olla, että kisataukoa, kun viime kausi meni vähän loukkaantumisessa kokonaan oikeastaan, niin ehkä ei ollut sellainen paras sellainen rentous siinä suorituksessa, että kyllä ihan hyvin niin kuin liikkuja tolleen, eikä antanut niin kuin suoritteet kaverille, mutta ehkä itseltä sitten puuttui vähän alta ehkä semmoinen niin kuin ne parhaat sweepit ja muut, mitä yleensä hakee, niin vähän ehkä tänään ontui. Sitten päältä tuossa bronssimatsissa, kun tuli Soveri Hannu vastaan, niin se nyt meni sitten. Siinä mä tein ne asiat, mitkä mä parhaiten oikeastaan osaankin päältä. Et se yksi kyse tai nimenomainen ohitus ja sitä tuli tehtyä paristi ja tolleen, mutta en tiedä. Niin, tuossa jo, anteeksi, mä ihan niin unohdin sen tuossa, että bronssiasiat tuossa tuli sitten. Sulle, niin tossa meni ihan sekaan, siitä onneksi olkoon. Joo, thanks. Joo, siis bronssi sit tuli, että oli Hämeenlinnan kokenut honkkeli Soveri Hannu. Hyviä kavereita ollaan keskenään ja oteltu kerran aikaisemminkin, että kokenut kaveri, mutta siinä sitten pääsi itse pelaan päältä ja siinä sitten tuli tehtyä niitä asioita, mitä parhaiten osaat ohitusta ja tolle, että se meni oikeastaan ihan niin kuin suunnittelikin, että kelasin sitten, että otetaan se bronssi nyt sitten kuitenkin himaan, niin ei tarvi ainakaan ihan lähteä tyhjin käsin kotiin. Niin just niin, ei tyhjin käsin, että jotain positiivista mukaan. Mutta mä en sua enempää, että päästään sut sinne lepäilemään himaan ja tsemppii sitten niihin openeihin, ei muuta kuin kiitoksia. Jees, kiitti. SM-kisat on nyt päättynyt ja kun lähdettiin salilta, niin löydettiin murtunut mies penkiltä Tuomas Simola. Mies hävisi yllättäen ja ensimmäisessä matsissa Jussi Halonen tuomari jää, niin mitkä on nyt fiilikset? Joo, eli hävisin lainausmerkeissä. Tosiaan tuomaripäätöksellä, eli tilanne oli 0-0 ja jatkoajan jälkeen, niin kävi näin. Kanssakilpailijat ja kaikki, kenen kanssa mä juttelin, niin jokainen oli sitä mieltä, että mä voitin sen ottelun. Et ainoat kaksi henkilöä koko salilla, jotka oli toista mieltä, oli ne kaksi tuomaria, jotka istu tuomaripöydän takana. Ja mulla ei ole mitään Jussista pahaa sanottavaa, me ollaan reenattu keskenään ja tämä ei ole häntä kohtaan mitenkään sanottu, mutta hän oli etukäteen paperilla sarjan paras pystypainija ja muun muassa vei hänet kahdesta jalasta tonttiin ja
hän sai 2 passiivisuusvaroitusta ja listaa menee eteenpäin siitä, vaikka mitä kaikkea muuta ottelussa kävikin, mutta sitähän ne sanoo, että ei saisi ikinä jättää tuomareiden käsi otteluita, mutta tämä on niin kivenkova sarja, että välillä se on mahdotonta, että vaikka kuinka yrittää, niin nämä on todella, niin kuin, todella tiukat kisat, kun kaikki Suomen parhaat täällä. No, jos nyt jätetään tämä tilanne taaksepäin, niin mitä muuta sä näistä kisoista olit mieltä? No mun mielestä ne oli suoraan sanoa aivan paskasti järjestetyt kisat. Että ensinnäkin, mä en tiedä mikä niin kuin SM-kilpailuarvo on, että ne järjestetään jossain tällä saakeli teollisuusalueen hallissa salikisoina. Osallistumismaksut 70€/50€. Jostain 5 ihmistä saa 100€ lentoliput Bulgariaa. Niin jokainen voi niin kuin laskea vähän sitä suhdetta ja sitten vielä ne oli kaikki noita PJ-liiton kamoja, noi telkkarit ja muut jutut. Että tämä ei niin kuin järjestelle aiheuttanut mitään kustannuksia, mutta hintaa jostain ne sai kaivettua ainakin osallistumiselle. Ja tosiaan vielä se juttu, että ei todellakaan mitään Jussia kohtaa, mutta jokainen voi miettiä, että hänet just värvättiin Makako Brankon ammattilaistiimiin ottelemaan ja nyt tuli tuommoinen tuomaripäätös, joka oli kaikkien muiden mielestä ilmiselvä, mutta hänen käsi nousi pystyyn, että jokainenhan voi laskea 1+1 varmaan tämmöisessä tilanteessa. Jätetään tämä koko tilanne taaksepäin, ei keskustella siitä sen enempää. Mitä, tietysti tämä on hirveä pettymys sulle, näin kisoja on treenattu ihan kauheasti, mutta mitä tulevaisuus tuo nyt Tuomas Simolaan? Tämä varmasti käytät tätä motivaationa. No joo, en mä tästä turhaa ehkä masennu, koska mä kumminkin syvällä sisimmässäni tiedän, että mä voitin sen ottelun. Mutta tää on vaan pomppu niin sanotusti matkalla, että mun tavoitteet on kumminkin paljon korkeammalla. Ei tää niitä niinku muuta suuntaan eikä toiseen. Toivottavasti antaa lisää motivaatiota, jota kyllä valmiiksikin jo löytyy paljon. Että Nouki MM-kisoihin on lähdössä lokakuun alussa ja siellä mulla on kovat odotukset ja siellä on varmaan ehkä reilut tuomarit sitten paikalla. Siellä on kaksi paikkaa. Unohtiko Altti äänellä? Saatiin tänne kisat ohjata, Jussi Halonen tänne. Mitkä fiilikset kisasta on nyt, kun nämä on ohi? Miehellä tuli sitten loppujen yksi hopeaa. Ihan hyvät fiilikset. Kyllä näin treenattiin oikeastaan, tai oli vähän
tavoitteenakin tulla näihin. Ja tiesin, että voi pärjätäkin, jos on hyvä päivä. Ja nyt pärjäsi ihan hyvin. Ei mitään sen kummempaa. Aika sulla oli matsit meni sillä aika niin kuin ne pari ensimmäistä meni tosi pitkälle sillä, että niin kuin mentiin sinne jatkoajalle ja niitäkin jälkeen vielä, että mitäs kuntopuolella? No kyllä eka matsi tietenkin aina vähän haapottaa, kun et oli kuitenkin kova vastus ja sitten oli Tuomas on vahva jätkä, niin joutui vähän pikkuhötkyilyä, ei ottaa lukkupaini kuitenkaan niin paljon ottanut, että vähän hötkyyli siihen ekolle minuutilla. Kyllä mun ihan taktiikkakin oli vähän venaa sinne vähän pidemmälle ja sitten hakee niitä pisteitä tai lopetusta, koska ne on täällä kovin kovia ja mä tiesin, että tulee, niin on vaikea lopettaa, että pitää panostaa enemmän siihen, että saa ne pisteet edes. No, mitäs sitten toi finaaliottelu? Mitäs kerrot Komi sanoi, mitä siinä sitten kävi? No ei siinä, Uuro oli kova jätkä, että ei siinä mitään. Ei ollut ihan niin erillisiä yhdessä alaspelissä, sitten se sai. Ei voi mitään. Se oli parempi. Jääkö se korpeamaan tolleen, kun se oli niinku kahdesta pisteestä, mistä se loppujen lopuksi ratkaisi? No en mä tiedä. Kyllä tietenkin aina vähän harmittaa se häviä, mutta kuitenkin vapauttelu meikälle se ykkösjuttu. Että nämä kaverit kuitenkin vissiin, ketä vastaan mulla tänäänkin oli, niin lähinnä keskittyy tähän hommaan. Tämä oli lähinnä mulle tämmöiset normireeniviikon lauantaisparit, mutta hyvät kisat oli. Kyllä mä oon itse ihan tyytyväinen. No seuraavaksi mennään sitten tähän, että tässä oli pikkusen jengille herätti vähän kohua, kun oli aika tiukkoja matseja ja varsinkin se ensimmäinen ja sitten tämä Käkeä vastaan, niin ihmeteltiin niitä tuomioita. Niin mitä mieltä sä oot tämmöisestä, tuli heti alettiin huutella ja hötkyilemään, pisteet tulikin sulle? Oliko sä itse siellä? Voitin tuomariani vai? Niin, jengi alkoi ihmettelemään sitä sitten. Alkoiko sua itse ärsyttää se tai mitä sä koit sen tilanteen? No, siis vastustaja, että siellä oli perseellä enkä minä. Kyllä vapaattelussakin se, joka on päällä, niin yleensä johas. Mä kuitenkin yritin Käkeäkin vastaan koko ajan, hain selkää ja yritin ohittaa. Että en mä nyt niin käsitä, että miten väärin tuomio tuossa, sen kummemmin voin olla ainakaan mun mielestä. Eikä kukaan sopako tässä istu, jos haluaa. Mun mielestä meni ihan oikein tuomioon. Et se oli niinku jäänyt sille, että niinku sä et miettinyt sitä matsin jälkeen, että kuka jengi alkoi siihen huutelemaan ja muuta, niin sä menit keskittyä seuraavaan matsiin. Totta kai. Nämä on kisat ja ne, jotka voittaa, niin se voittaa. Jos hävi, niin hävi. Ja itse varten täällä ollaan, eikä muut varten. Jos jolla oli joku ongelma sen takia, että mä voitin, niin ei minkä mä sillä voi, ei mitään. No mitäs nyt sä sanoit, että nämä oli sulle vähän niinku tämmöiset kovat treenit, niin mitäs nyt sitten ensi viikolla jatkuu vaparitreenit ja mitäs sitten? No maanantai jatkuu taas treenit ja katsotaan, jos Snowgi SM ensi viikolla lähdetään, en ole vielä ihan varma. Sitten treenataan, katsotaan, nyt on uusi tiimi vaihtunut, niin jos jotain vapaattelumatsiakin alkaisi pikkuhiljaa tulee, niin olisi ihan mukava. Ne olisi ihan jees. Pääsisi vähän tärräyttelemaan taas. No se olisi mukava nähdä suakin siellä Kehässä tai Häkissä pitkästä aikaa. Kiitoksia tästä ja oli ilo nähdä sua. Mä haluan vielä loppuun sanoa, että Antti Mannilalle terveisiä ja kiitos, koska se ei edes sanonut mä koko kesän tässä lukkupainihommassa. Se on helvetin kova jätkä. Se ei päässyt tänne kisailemaan, kun se tuli kipeäksi, mutta hänelle kuuluu kiitos. Sinne lähti terkut. No niin, täällä tuossa on hieman draamaa ollut kisoissa, niin otettiin tuomari Sami Markkanen tähän selittämään, että mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu. No, täällä oli useampi tiukka matsi ja poikkeuksellisen moni matsi meni pisteiden jälkeen tai jatkoajan jälkeen tuomaripäätökselle. Ja nämä tuomaripäätökset on varmaan ne, mitkä sitten niinku aiheutti näitä ristiriitatilanteita. Jos käydään, siinä oli kaksi matsia, mitkä Joo. varmaan herätti ne suurimmat kysymykset ja molemmissa oli sitten Jussi Halonen mukana. Joo. Ja siinä varmasti ehkä vielä eniten herätti sitä huomioon, kun oli oman salin poika. Niin ensin oli Tuomas Simola vastaan Jussi Halonen, niin voitko selittää, mitä tässä sitten kävi? Joo, eli pistekriteerit menee sillä tavalla, että
että ne asiat, mitä me arvostetaan kaikkein eniten, on ottelun ratkaisemishalukkuus. Ja se taas käytännössä tarkoittaa sitä, että lopetusyritykset menee aina näissä ykkösenä, kun lähdetään tuomariarvostelua tekemään, ja sitten toinen on pisteyritykset. Pisteyritykset kolmantena vasta arvioidaan semmoista niin kuin hötkyilyaktiivisuutta ja tämmöistä näin. Ja tässä viimeisessä matsissa niin me merkataan niitä pisteyrityksiä ylös, ja ne oli hyvin lähelle tasan, mutta sitten se oli se Halosen giljotiiniyritys, mikä ratkaisi sen matsin. Eli niin kuin lopetus, joka näytti olevan kohtalaisen lähellä, totta kai Tuomaksen puolesta en voi sanoa kuinka lähellä se oli, mutta ainakin sitä aika kauan siinä rakennettiin, niin se oli se, mikä ratkaisi sen päätöksen. Tässä tietysti oli se, kun näytti ainakin tästä sivusta päin katsoen, että se tuli se lopetusyritys siitä, että Tuomas niin kuin vei tilanteen, tai Simula vei tilanteen niin kuin ton jalkoihin. Joo. Viennistä. Se ei niin kuin sitten tässä tilanteessa ollut se. Joo, niitä alasventejä myöskin arvostetaan, mutta lopetusten jälkeen, että ne ei ole samanarvoisia niin kuin siinä arvostelussa, mikä tehdään. Ja yritykset tällaiset, niin kuin pisteyritykset tällaiset oli tasan. Tuomaksella oli tosi lähellä ne pisteet, mutta koska säännöt on se, että sen jälkeen kun se giljotiini on irronnut, niin se pitää 3 sekuntia maassa, niin Jussi oli siinä ajassa nousi ylös siitä tilanteesta. Oikeastaan ainoa sellainen, niin kuin sä mä tiedät, pisteet siinä matsissa meni oikein, että ainoa sellainen, mistä me keskusteltiin vielä tuomareiden kanssa siinä lopussa, oli se, että se viimeinen tilanne, missä Jussi shoottasi ja sitten veti itse kaardiin, niin se oli vähän sellainen, että kestikö se 3 sekuntia, että olisiko sitä pitänyt tulla kaardiveto miinus, mutta tultiin sitten siihen tulokseen, että siitä ei sitten miinuspisteitä tullut kaardivedosta. Okei, no sitten tuli tämä Juha Käki vastaan Jussi Halonen, mikä myöskin herätti aikamoista hölinää täällä ja palikietaa, niin voitko sitten sen selittää, mitä siinä? No varsinaisella otteluajalla niin Juha Käillähän oli siinä pieni etulyöntiasema, että sillä oli jos oikein muistan, niin Jussi oli saanut passiivisuudesta huomautuksia ja siinä mielessä niin kuin Juha oli niin kuin etulyöntiasemassa, mutta koska me ajatellaan sitä sillä tavalla, että me katsotaan sitä jatkoaikaa sitten erillisenä ja se käytännössä on se niin kuin ratkaisevampi tekijä siinä. Niin kummallakaan ei ollut siinä lopetusyrityksiä, kumpikaan ei otellut kovin aktiivisesti eikä lopetushakuisesti. Kumpikaan ei ollut sellainen niin kuin hyvin aggressiivinen, niin sitten se oikeastaan meni siihen, että kumpi yritti suorittaa ja tehdä enemmän pistesuorituksia. Ja se niissä, kun niitä katsoi, niin se meni 3-1, että Juhalla oli hyvä shootti siinä alussa, josta hän veti itse kaardin, päätyi alle, ja sitten loppu jatkoajan aikana, ja noin 2,5 minuutin aikana, niin sitten Jussilla oli 3 kappaletta kaardin ohituksia, mistä 2 oli sellaisia, että Juha puolusti ne oikein hyvin kilppariin, ja sitten tuli sieltä pois, ja yhdessä sitten jäi vähäksi aikaa sinne kilpparin puolelle roikkumaan, eli tavallaan ne oli sitten se, niin kuin se ratkaiseva tekijä siinä ottelussa. Kuinka normaali se on, että sitten tämmöisessä tilanteessa, kun on sitten tuomari tehnyt sen päätöksen, niin tulee tämmöistä niin kuin hälinää ja aletaan niin kuin ihmettelemään ja mölisemään iso ääneen? No tasaisissa matseissa se on oikeastaan aika yleistä, että aina kun toinen voittaa, niin toinen kokee siinä pettymyksen. Ja mä ymmärrän sen tosi hyvin, kun mietitään urheilijoita, jotka valmistautuu kisoihin, ja nyt on tärkeät kisat ADCC ja SM, jotka mahdollistaa EM-kisoihin pääsyn, niin urheilijalle todella tärkeitä tilanteita, ja totta kai taistojoukoillekin todella tärkeitä tilanteita, että siinä tunteet on pinnassa. Niin meidän tuomareiden tehtävä on pitää se analyyttisenä ja katsoa sitä tilannetta ja kokonaisuutta ilman niitä tunteita, ja tällä kertaa ne päätökset meni näin päin sitten. Okei, no siinä oli vähän semmoinen outo tilanne, ainakin itse vähän särähti korvaa, varsinkin tässä ensimmäisessä ottelussa Tuomas Simola vastaan Jussi Halonen, niin tuntui jotenkin, että kaikki oli niin kuin siinä tämän Halosen puolella, niin vaikuttaako se tuomarin niin kuin työtä, kun hirveä niin kuin hurraus ja kaikki neuvoo ja huutaa yhden ottelijan puolella, niin vaikuttaako se mitenkään? No pyritään ainakin, että se ei vaikuttaisi, että täällä kun katsoo, ketä tuomareita pöydän takana on ollut minä ja Maunosen Janne, niin molemmat on käynyt MM-kisat useampaan kertaan läpi, että ollaan totuttu siihen, että sitä hälyä tulee aika paljon, että pyritään siihen, että se ei vaikuttaisi. Mä muistan, silloin kun aloitin tuomarihommat, niin se vaikutti, mutta nykyään niin kuin tietoisesti pitää sen ottelun sillä tavalla, että tarkkailee niitä tilanteita ja merkitsee itselleen ylös sitä, mitä siinä oikeasti tapahtuu. Ja pyrkii unohtamaan sen, niin kuin sen tunnepuolen siltä kokonaan. Että analyyttistä peliä. Ja tuomarihommissa on aina se, että jos, niin kuin, jos vähän ei paskaa sada, jos tässä saa niin sanoa, niin
niin silloin oikeastaan ollut omituinen päivä, että jos niin kuin tuomarihommissa on vähän niin, että jos kukaan ei sano yhtään mitään, niin silloin voi sanoa, että päivä on mennyt hyvin. Mutta aina totta kai, kun tunteita on pelissä ja tämä on niin kuin urheilua kuitenkin, missä tunteet on vahvasti mukana, niin aina tulee vähän ristiriita. Kiitoksia, kun tulit selventämään tilanteita ja tämä varmasti meidän katsojakin auttaa sitten miettimään näitä asioita. No niin, kisat ohi ja me saatiin tänne ihan Suomen mestari Teemu Pakkaleen. Onneksi olkoon, mikä on nyt miehen fiilis? Helvetin hyvä fiilis, ei mitään. Sulla oli aika monta, todella monta matsia siinä ja suurimmassa osassa selvisit ihan niin kuin luovutuksella, mutta sitten viimeisessä mentiin aika tiukolle. Joo, kondis meinas loppuun. Et mä oon ollut koko viikon kipeänä. Et kyllä mä niissä tilanteissa, kun voi huilata, niin huilaa. Et se saattoi näyttää katsomaan siltä, että en mä tee mitään, mutta mä huilasin. Mikä sulla on ollut? Kauhean flunssa. Jätävä flunssa, että mä olin vielä keskiviikko illalla kuumees. Silleen tää viikko on menty. Et on päässyt paljon sit valmistautua? En, kyllä te nyt varmaan tiedätte, että olkapäästä on jänne revennyt kesäkuun lopulla. Et puolitoista kuukautta käsikantositeessä. Nyt on 3 viikkoa reenailtu ja siitä viikko kipeänä. Niin tulee nyt aina joku paikka rikki, tuntuu, että se on sulle niin kuin normaalia. On, mutta se kuuluu tähän lajiin. Et siihen nähden meni hemmetin hyvin ja oli siis tosi kova sarja. Et oli kiva tulla painimaan, kun kerrankin oli paljon porukkaa ja oli kovi jätki. Mutta hassusti se kaava oli tehty, että ne kaikki kovat jätkät oli nyt laitettu sinne niin kuin mun kaavan puolelle. Et vähän harmiteltiinkin tuossa Hapulahden kanssa, että harmi, että ollaan kaikki täällä samalla puolelle. Et selkeästi oli kaava mennyt silleen. Yhtään väheksymättä sitä toista puolta, mutta niin kuin kuitenkin. Mitäs tykkäsit niin kuin kisoista ihan yleisesti? Kivasti porukkaa ja hyvin järjestetyt kisat niin kuin aina ADCC, SM:t. Ei mitään. Matsit rullas hyvin ja ei mitään. Tosi hyvät. Ja nyt kun Suomen mestaruus tuli, niin se olisi sitten lähtö EM:iin. Miltä se kuulostaa? Niin, siis mähän olin päättänyt, että oli sijoitus mikä tahansa täällä, niin mä menen silti lokakuun 11. päivä sinne EM:iin, että siellä se suurempi tavoite on kuin täällä. Et pakko saada ennen marraskuuta, marraskuussa siis 8. päivä, marraskuuta Gage 27 Turussa. Niin pakko saada ennen sitä jotain alle, kun nuo kesän matsit nyt meni miten ne meni, että jouduttiin perumaan loukkaantumisien takia, niin pakko saada jotain kisaa alle. Niin, kiva saada merittäjäkin. Niin, Suomen mestaruus ja Euroopan mestaruus, niin kyllähän se aina lämmittää. Joo, lämmittäähän se kyllä NS-sivulajista ja olisit kiva tulla kuitenkin näyttämään, että tälläkin saralla vielä on jotain annettavaa, että olihan noi hemmetin kovin jätkiä, ketä mä tuossa voitin, niin kaikki kunnioitus niille, että varsinkin Eetu Vallius oli äärettömän kova. Mites sä nyt parantelet sit ittees, tästä me tietysti kotia parantelet ittees, missä välissä meinaat, että sä pääset takas reenaan? Niin kuin mitä reenaa? No, vapari, joo. Sä sanoit, että sulla on nyt tuossa flunssa ja... Maanantai varmaan, se on kato. Sit sovellettu, eihän mä pysty tuolla olkapäällä vielä edes lyömään. Se olikin oikeastaan seuraava kysymys, että missä vaiheessa niin kuin sitten pystyt vaparia treenaamaan silleen, että se on niin kuin täyskuntoista treenaamista? Vaikea sanoa. Kivusietämisrajoislääkäri sanoisi, että saa alkaa treenaamaan, niin sitten kun se sen kestää, että nyt hiotaan sitä pystyä ihan liikkumisen kanssa ja tolleen, että ei lyödä sitten niitä koukkuja. Et suoriin se kestää ihan ok, mutta ei mitään koukkuja. Sivuttaisliikkeet on pahoin. Ja jos se nyt vähän sattuu jossain tilanteessa, niin se ei tarkoita sitä, että se menee rikki, vaan se arpeutuu se rusto sieltä, tai nivel arpeutuu, niin se on vaan, pitää alkaa herkistämään. Jossain vaiheessa se sitten unohtuu, että ei se olekaan kipeä. Ja huolestuttaako se on yhtään tässä kuitenkin koko ajan kello tikittää kohti sitä marraskuuta? Totta kai huolestuttaa, mutta on niin itse varma ja varma fiilis siitä, että kaikki menee hyvin, niin mikä siinä on, hyvä treeniympäristö, hyvät treenikaverit, oikeat valmentajat. Ja jos on pientä loukkaantumista, niin niiden kanssa vaan pitää osata reenata. Ja sitä me ollaan tehty. Varmasti toi Suomen mestaruus tuo lisää itsevarmuutta vaan. Se ehdottomasti tuo tosi paljon. Et en olisi odottanut, että pärjään näin hyvin, mitä pärjäsin, niin tuo itseluottamus tosi paljon. Missä on tänään Turussa sitten jatkobileet?
No, ei ollut varmaan kauhean vaikea kysymys. Rentobar, Turun sydän.